Ja tuolla munkin videoiden kommenttikentissä on useampi ihminen väittänyt kommenteissa, että etelässä olisi vastaava tähti kuin mitä täällä pohjoisessa Pohjantähti. Eli ihmiset väittää, että Etelänavan yläpuolella olisi Etelän risti, joka pysyisi myös paikallaan ja jota muut tähdet kiertäisi. Ja täältä pystyy menemään ajassa eteen ja taaksepäin ja ihan sama kuinka paljon mä ajassa hyppään eteen tai taaksepäin, niin tuun huomaamaan, että se Pohjantähti pysyy paikallaan ja muut tähdet tosiaan kiertää sitä Pohjantähteä. Etelän risti liikkuu, eli nyt se on vähän korkeammalla kuin äsken. Huomataan, että se on kohonnut vielä korkeammalle. On noussut jo noin korkealle. Jokaiselle pitäisi tulla selväksi, että Etelän risti ei todellakaan pysy paikallaan. Tämä on tosi hyvä sovellus, jota suosittelen kaikille. Tämä on tosi hyvä sovellus, jota suosittelen kaikille.